Minun nimeni on Janne Husu ja olen ollut yli 20 vuotta lasten ja nuorten valmennuksessa mukaan. Nyt halusin kehittää omaa osaamistani ja haluaisin tutustua laajemmin suomalaiseen jalkapalloon ja te pääsette tälle reissulle mukaan. Tämä on Futisseuroja Suomesta. Tässä jaksossa vierailemme Seinäjoella ja tutustumme SHK-junioreiden toimintaan. SHK-juniorit on lyhyessä ajassa vakiinnuttanut paikkansa suomalaisen junnufutiksen huipputasolla ja juuri tästä syystä haluankin päästä tutustumaan seuraan tarkemmin. Seinäjoella tosiaan ollaan SHK-junioreiden pyhimmässä eli junnujen toimistolla. Ja Niku-Peteri Tuomas on mun nimi ja toimin tuossa tällä hetkellä seurayhteisen valmennusosaamisen kehittäjänä, eli tunnetaan myös SVOK-lyhenteillä. Ja siinä on vähän muutoksia tulossa ja nimi pikkusen kehittyy, mutta se on niinku meikäläisen titteli. Ja tosiaan SHK-junnujen toimistolla ja kiva kun pääsit käymään. No niin. Jees, morjesta, mä oon Koskela Jesse ja junioripäällikkö tittelillä toimii ja vastaan meillä seurasta tyttöpuolesta, mikä tänä vuonna käynnistynyt ensimmäinen kausi rupeaa olemaan takana, niin se on mun ruutu. Okei, hyvältä kuulostaa. Ja Seinäjoki on ollut nyt hyvin tapetilla junioriurheilussa jo monta vuotta ja kehitystä tapahtunut niin pelaajamassan määrästä ja sitten myös tällä alueella on kasvanut valtavasti ja myös sitä kautta niin teillä on henkilöstöä tullut hyvin, niin kerrotko vähän Seinäjoen historiasta? No joo, mehän ollaan se SHK juniorit 2012 vuodesta, jos en ihan väärin muista. Itse en ole niinku paikallinen, mutta koitan tässä, kun on aika pitkään ollut jo seurassa, niin muistellaan, että miten nämä vuodet meni. Mutta 2012 vuodesta ollaan oltu SHK juniorit ja tultiin vähän niinku jälkijunassa sitten edustusjoukkuetasolla, että 2007 on niinku SHK perustettu TP Seinäjoen ja Sepsin pohjalta. Ja sitten junioripuolella TP Seinäjoki muuttui 2012 SHK junioreiksi, että semmoinen niinku fuusio on tässä on niinku käynyt. TP 55, eli ollaan niinku 55 vuonna perustetun seuran niinku jatke ja TP Seinäjoeksikin jossain välissä taidettiin sitä seuraa sanoa. Ja nyt sitten ollaan toki 2012 vuodesta lähtien valtavasti kasvettu, että pelaajamäärät taisi olla 300 hujakoilla silloin kun tämä on perustettu, tämä SHK juniorit, ja nyt sitten ollaan lähellä 1000 pelaajaa jo tämän Jesse mainitseman tyttöpuolen käynnistymisen jälkeen, että pelaajamäärät on kasvanut huimasti ja sitä kautta myös henkilöstömäärä on jatkuvassa kasvussa, että toki sillä lailla haluaisin itse nostaa pisteitä seuralle, että on ollut laatujärjestelmätoiminnassa aktiivisesti mukana ja on ikään kuin tehnyt etupainotteisesti resurssointia näihin henkilöihin, että ei ole ajatellut niin, että sitten vasta kun pelaajamäärät on sellaisia, vaan on uskaltanut ja rohkeasti tehnyt niin kuin päätöksiä ja palkata ihmisiä ja sitä kautta luulen, että myös sitä kasvua on tullut, että on uskallettu olla niin kuin rohkeita ja resurssoida ja palkata ihmisiä lisää seuraa. No näin mäkin olen käsittänyt ja mun mielestä se on niin kuin hyvä esimerkki myös kaikille muillekin, että SHK on niin kuin tehnyt ensin sen perusta, eli se kivijalka kuntoon ja sen jälkeen ollaan niin kuin sitä kautta lähdetty rakentamaan sitä koko yhteisöä. Tämmöinen mielikuva mulla on ja on vähän kuullutkin sitä, että SHK-tarina on kuullut monelta taholta, niin mun mielestä se on oikein merkki, että sitä rahoitusta kerätään jostain muualta ja sitten tulee ne pelaajat sinne ja valmentajat ja näin pois. Pystytään saamaan sitä laatua koko ajan, että se laatu pysyy siinä, että välttämättä ne isä, äiti, valmentaja ei tarvitse kerjätä mukaan, vaan kyllä, saatte ne valmentajat vähän eri tavalla. Juuri näin, ja just niin kuin sitä tukee tietyllä tavalla, että kun on niitä päätoimisia ja on niitä, jotka tekee niin kuin työkseen sitä, niin silloin se on aivan eri tavalla saada niin kuin vaikka tämä tyttöpuoli toimimaan, että saada niin kuin rekrytoitua valmentajia, saada rekrytoitua joukkueenjohtaja ja muita niin kuin taustahenkilöitä, kun sitten on täällä toimistolla sitä väkeä niin kuin tukemassa sitä heidän toimintaa, kertomassa toimintatapoja, välittämässä toimintatapoja ja sitä kautta niin kuin saadaan semmoista yhteistä tekemistä heti. Ja nimenomaan niin kuin semmoinen yhteisö ja yhteisöllisyys ja perhe, niin kuin meidän arvokin niin kuin on niin, tai kuuluu, niin sitä halutaan niin kuin
halutaan ja pystytään tukemaan silloin, kun sitä päätoimista väkeä on niin kuin paikalla. Muutenhan niin kuin monesti tiedätte, niin junioriseuroissa ja seuroissa niin se tuppaa menemään niin, että saattaa olla niitä seuroja seuran sisällä tai joukkue toimii hyvinkin itsenäisesti, että sitä ollaan yritetty välttää meillä. Että pyritään auttamaan, totta kai he saavat säilyttää, totta kai niin kuin itse tehdä ratkaisuja ja valmentajat saa itse tehdä omia suunnitelmia ja valmentajia, että pyritään luomaan raamit ja sitten niiden mukaan toimitaan, mutta kuitenkin niin, että se kehittyminen ja oma vapaus ja kaikki on kuitenkin siellä mukana siinä tekemisessä. Joo, eli panostatte vähän eri tavalla, niin kuin minäkin jo monta kertaa sitä niin kuin kritisoin ja ihan aiheestakin sen, että seuraan tulee se valmentaja, me saadaan se isä-äiti valmentaja sinne, niin sinne heitetään vaan se reenikassi ehkä ja sitten 5 vuoden päästä, että miten sulla on mennyt, että siitä ei huolehita millään tavalla. Että se on mun mielestä vähän niin kuin surullistakin, että niin kuin seurat haluaa sillä tavalla kasvaa, että mieluummin halutaan, että niin kuin just teidän tavassa, että tuetaan ihan aidosti ja teillä on toimistolla väkeä, jotka siihen panostaa. No kyllä, ja jos meillä on ollut ehkä sanotaanko, että ihan kiva mallikin tässä, että jos käydään silleen lyhyesti läpi organisaatio, niin nyt istun tässä valmennuspäällikön paikalla, eli Hietaharju Jyri on meillä valmennuspäällikkö, vastaa pitkälti vastuuvalmentajien niin kuin toiminnan tukemisesta ja ottaa niin kuin heistä sen suurimman roolin. Sitten minä ja Eski, eli Haanpää Nesa, istutaan tuolla toisella puolella toisessa huoneessa. Eski on ollut tuutorina, eli liiton tukema tuutori, jolla on yhteistyöseuraa, plus omia pienempään valmentajia. Sullekin hyvin, hyvin tuttu tuutortoiminta, niin tiedät, ei käydä sen enempää sitä läpi. Ja mä oon sitten ollut valmennusosaamisen kehittäjänä ja silleen vähän kaikkien valmentajien kanssa. Että semmoinen jako, ja nyt sitten tietenkin Jesse uutena vahvistuksena, sit kun paljon tullut tyttöpelaajia lisää, niin, tai kaiken kaikkiaan on, niin sitten sit ikään kuin Jessen vastuulla on heidän toiminnan tukeminen. Silleen ollaan saatu kivasti niin kuin jaettua sitten tässä toimistolla myös sitä vastuuta, kun niitä henkilöitä on niin sillä tavalla. Toki mulla on myös sitten seurayhteisön valmentajat ehkä vielä isommassa roolissa, mutta komppaa myös tätä meidän oman seuran valmentajien sparraamista ja niin sanottua tutorointia. Kyllä. Jesse, sulla on tyttöpuoli nyt kontrollissa, niin miten SJK lähti erikoistumaan myös tyttöpuolelle? Kumminkin perinteinen poikapuolen seura on ollut. Pitkään ollut ja mä tosiaan aloitin tuossa keväällä, että silleen lyhyen aikaa tyttöpuoli lähti. Toissa vuonna tuli ensimmäinen joukkue, oli yhden kauden meidän vanhin tyttöikäluokka tällä hetkellä ja sen jälkeen sitten viime vuoden lopulla muut seurasi perässä ja tuli joka ikäluokkaan tuli joukkue ja nyt on niin kuin on sieltä ihan pienimmistä snadeista sitten aina B-tyttöihin asti on pelaajapolku olemassa tyttöpuolella ja vajaa 300 tyttöä on tällä hetkellä seurassa, että se on tosi hyvä määrä. No on jos keväällä aloitettu vasta eli jo 300. Onko naisvalmentaja lähtenyt mukaan? On niitäkin on tosi hyvin mukana. Että miten tyttöpuolella nyt kumminkin niin uutena lähdetty mukaan, niin onko valmennuslinjaus niin aika lailla poikapuolelta vai joko olette kerenneet tehdä niin täysin omaa vai kulkeeko käsikädessä? Kyllä ne kulkee ihan käsikädessä, että meillä on seuran yhteinen valmennuslinja ja sitä on tässä nyt niin kuin mun roolissa pitkälti niin mun tehtävä, että jalkauttaa sitä valmennuslinjaa sitten sinne tyttöpuolelle yhtä lailla, että olisi koko seurassa yhtenäinen linja, mitä kaikki noudattaa. Joo. Oho, kun oli upea aloitus tälle päivälle. Tästä on hyvä jatkaa ja nyt lähdemmekin katsomaan SJK:n olosuhteita, jotka ehkäpä ovat tällä hetkellä Suomen parhaat. Seuraavaksi päästäänkin sitten kahvipöytäkeskusteluun. Eikä toiminnanjohtaja Hannu Huilla. Saarijärven Jukka, seuran puheenjohtaja. No niin, ja sitten on
samat tutut naamat vielä sitten jatkaa tässä meidän keskustelua. Ja totta, miten, kertokaa vähän historiaa, mistä asti olette ollut ja minkälainen SJK on tänä päivänä. Joo, mä olen armeijan aikoihin tuolla 70-luvun loppupuolella tullut Oulussa. Olin armeijassa ja siellähän tunnetusti siihen aikaan ei harjoitusvapaita jalkapalloilijoille saanut. Jos mä olisin ollut suunnistaja tai ampumahiihtäjä, niin mä voisin olla aika hyväkin. Mutta todettiin, että kun ei me saada harjoitella, niin ei me päästä pelaamaan. Siihen aikaan pelasin Seinäjoen Sisus ja kaverin kanssa sitten lomalla käytiin kysymässä silloiselta, se oli TP55 silloin, tämä meidän seura ja sihteeriltä kysymässä, että päästäänkö me pelaamaan. Ja saatiin lupa ja se oli varmaan joskus 75, kun mä olen tullut seuraamaan. Mutta että, sitten sen meni armeijan loppuun ja opiskelut Oulussa, että varsinaisesti Seinäjoelle sitten tulin 80-81 ja siitä lähtien on ollut sitten mukana. Ihan mielettömän kova suoritus. No joo, ja mä olen tosiaan tullut seuraan 1988 ensimmäinen toiminnanjohtaja seurassa silloin Törnävän palloon. Ja siitä jokainen voi vähän laskea sitten, että paljonko on vuosia takana, että kun mä oon 60-vuotias tällä hetkellä tai aika monta vuotta tässä on nähnyt tämän mahtavan kehityskaaren, mikä tässä seurassa on ollut, että voisiko sanoa näin, että Törnävän kyläseurasta on tullut yksi Suomen johtavimmista seuroista ja seurayhteisöistä tässä sinä aikana, että on ollut mahtavaa olla mukana tekemässä sitä hommaa ja nähdä tämä kehitys ja junioripuoli, etenkin junioripuoli, että tietysti silloin aikoinaan, kun oli Törnävän pallo, meillä oli oma edustusjoukkue ja oltiinhan me silloinkin käytiin Veikkausliigassa yksi vuosi. Ja 97. Että tavallaan on nähnyt sen koko kirjon tässä seurassa kyllä, että mielenkiintoista. Joo, itse kyllä niin kuin arvostan äärettömän paljon, että niin kuin tuota jalkapalloilua on niin kuin parhaimmillaan tuo lajirakkaus, kun se syttyy, niin siinä ollaan koko ikää. Ja sitten mahtavaa kuulla, että 70-luvulta ja 80-luvulta asti oltu samassa seurassa koko ajan hommissa, niin on ollut kyllä ihan mielettömän upeaa. Joo, se on aika pitkälti kiinni siitä muusta porukasta, joka siinä seurassa on kulloinkin, vaikka se muuttuu, mutta tässä on sellainen saattaen vaihdettava periaate, että kun uusia ei tule, niin ne on vähän aikaa tavallaan niin kuin siinä oppimassa ja sitten ne jää seuraan, niin se, tavallaan se seuran perintö siirtyy eteenpäin ja toimintatavat, niin mikä siinä on ollut silloin. Ja tietysti varmaan meillä kaikilla on ollut se tässä matkan varrella, että se rima on pikkusen korkeammalla kuin silmät, että koko ajan pitää pyrkiä sinne, että päästään esimerkiksi divisioonissa ylöspäin, saadaan lisää pelaajia, junioripelaajia, saadaan seuran toiminnan tasoa nostettua ja nyt tällä hetkellä me ollaan vitoslevelillä, joka on Suomen korkein. Juuri näin. Se on yksi suuri syy, miksi minä haluankin teistä tehdä tämän jutun ja SJK on arvostanut todella monta vuotta ihan siitä asti, kun se on muuttanut nimensä SJK:ksi ja sitä on seurannut kyllä paljon aika aktiivisesti. Ja miltä se Törnävän pallo silloin 70-luvulla näytti versus nyt tähän päivään? Että se oli tosiaan, Törnävä on yksi kaupungin osa, Törnävä ja Kärki edelleen on, ja pelaajat oli pääosin sieltä Törnävän alueelta. Ja esimerkiksi tällainen kuin Energialiiga, jota me pelataan, niin se on ensimmäiset maininnat siitä on noissa pöytäkirjoissa niin vuonna 1973. Silloin pelattiin ensimmäisen kerran Törnävä-liigan nimellä tuolla pienellä pappilan kentällä, hiekkakentällä. Ja sinne keskelle kenttää puulla vedettiin viivat ja rituista maalit ja niin poispäin. Mutta siitä se on pikkuhiljaa lähtenyt kehittymään. Ja, sehän oli aika lailla, oli vielä politiikkakin silloin 70-luvulla mukana, kun mä oon tosiaan tullut seuraan. Mutta se aika pikaisesti lähti vähenemään sitten seuroilta, että ei se politiikka enää oikeastaan ole kauhean suuressa roolissa. No se on hyvä, että aika monessa paikalla vielä ikävä kyllä ne 80-luvun ja 90-luvun heijasteet näkyy vielä seura johtamissakin aika paljon, mutta on hieno homma, jos teitä on vähentynyt ainakin se politiikka pois siitä, vaikka osaltaan se myös kuuluu siihen. Joo, toki meillä on TUL-seura, Seinäjoen Sisu, joka on yleisseura, mutta että Sisulla on taas
vähän niin kuin erilainen toimintatapa kuin meillä, mutta että silloin 60-70-luvulla, kun oli aika lailla jyrkkää tämä oikeistolaisuus ja kommunismi ja niin poispäin, että saatiin kesken pelinkin huutaa sisunpoikia kommunistiksi, kun teki liikaa maalia sinivaltaisia vastaan. Ja varmaan siinä oli myös päinvastaisiakin juttuja, mutta että ne on menneitä aikoja. No, ja kyllähän se sillä lailla tietysti, mäkin olen toisesta seurasta Seinäjoelta tullut, niin tavallaan kasvoin pelaajasta seuratyöntekijäksi ja vaihdoin siinä vaiheessa seuraa, kun kävi kutsu, että olisi mahdollisuus siirtyä Törnämään pallon toiminnanjohtajaksi, niin oli se silloin niin kuin mulle henkisesti sellainen mietinnän paikka, että voinko mä Sepsistä siirtyä Törnämään palloon. Joo. Epämukavuusalue. Niin. No ne on just sitä kipukohtia kamaleita. No, mutta en ole kyllä päivääkään kattunut. Ja jos nyt ajattelee niin kuin sitä, missä tilanteessa silloin oli varmaan junioripelaaja tai seurassa yleensäkin pelaaja varmaan silloin noin 200. Ja nyt ollaan 1000:ssa, että se on kyllä niin kuin aika mahtava kasvutarina. Joo, kyllä. Miten Seinäjoki nyt näkyy niin kuin tällä katukuvassa ja sitten tuolla ihan koulumaailmassa ja päiväkotimaailmassa? Onko se ihan niin kuin kaikkien huulilla? Niin kuin ulospäälläkin näyttää, että Seinäjoki on, niin kuin, tai niin kuin SJK tunnetaan tällä alueella ihan kaikki tunteensa. Kyllähän se on varmaan ollut jo jonkun aikaa, varsinkin kun on Suomen mestaruus voitettu ja on Veikkausliigassa oltu, niin kyllä se on näkynyt, ja tietysti kun juniorimäärät lisääntyy ja nyt varsinkin kun tytöt on saatu mukaan, mitä meillä on pari sataa tyttöä. Lähes 300 tyttöä. Ja tietysti osa pitää varmaan tähän muotin juttuunkin, nimittäin ei kauheasti näy tuolla koulussa oppilailla farkkuja, vaan niillä on verkkarit ne on tuollaiset SJK-verkkarit ja en tiedä, onko se yhteisöllisyyttä vai onko se muotia, mutta että hienoahan se on nähdä sillä lailla. Kyllä. Itse ainakin niin kuin tykkään just siitä, että seuran vermeet on sen päällä, kun ollaan työpaikalla, että työ asuu päällä, niin ja se pitää ollakin, että ei tulla pelkästään puuvilla teepaisa vaan sinne katselemaan. Harmi, kun mä olisin tiennyt tämän, niin mulla kyllä. Nyt mulla vähän niin kuin nolottaa, että mulla ei ole seurannut. Mutta sähän oli toissa hommissa, sä tulit vähän niin kuin edustustehtävissä. Kyllä. Ja jotenkin niin kuin pelaajamäärät alkaa olla sen kokoisia, että niin kuin väistämättä se rupeaa niin kuin näkymään myös ihan normaali arjessa. Että jos sieltä vaikka jossain ikäluokassa on 80 poikaa ja sitten jos sä katsot, että kuinka monta poikalasta syntyy Seinäjoelle, että minkä kokoisia ne ikäluokat on, niin siinä puhutaan jo aika isosta prosenttimäärästä niin kuin sen yhden ikäluokan kesken, että kuinka paljon siellä niitä lapsia pyörii. Onneksi pyörii myös muissakin harrastuksissa vielä, mutta että nimenomaan väistämättä se näkyy sitten kaikella lailla siellä katukuvassa. Että. Ja kyllä se on ihan tietoista myös ollut seuran toimintaa, että halutaan saada näkyvyyttä katukuvaa myös. No näin on ymmärtänyt ihan vastaavan, että ihan tietoista, ne ei ole mitään sattumaa, vaan että kaikki mitä te teette, niin se on tarkkaan harkittua hommaa, että se on hyvä tavalla. Tarviiko ehkä vähän väärä ilmaisu, mutta käyttikö te niin koululla esimerkiksi esittää, että kertomassa omaa toimintaa vai? No sanotaanko, että se on semmoinen niin kuin tietyllä tavalla nyt ollut valintana vähän, että se pitäisi ottaa niin kuin kehityskohteeksi. Että kyllä meillä on erinäköisiä projekteja ollut sekä päiväkotiin että kouluihin, mutta että pitäisi niin kuin ehkä aavistuksen järjestelmällisemmin vielä niin kuin tehdä molempaa puolta ja ehkä saada siitä niin kuin sellaista ihan aidosti viikoittaista tai niin kuin selkeästi toistuvaa tapahtumaa. Että kyllä niin kuin on mietitty ja on tehty niin kuin erinäisiä tempauksia ja tapahtumia ja muita, mutta päivisputis ehkä niin kuin isoimpana. Ja viime keväänä tajuttiin, että koululaiset ei voi lähteä luokkaretkille. Niin tuonne meidän leirintäalueelle semmoinen liikuntatapahtuma, ja siellä kävi lähes 900 oppilasta kävi siellä viikon aikana. Sitten. Pari viikon aikana. Niin, tai pari viikon aikana, joo. Et ne sai valita sieltä ihan vapaasti erilaisia liikuntamuotoja. Ei mitään kilpailua, vaan kunhan kokeilivat sitä. Ihan mielettömän hyvä. Tuohan just sitä kädenojennusta myös tuonne suuntaan, että meidän seurassa tämmöistä kaikki tapahtuu. Eli tuossa just missä alussa käytiin vähän läpi sitä teidän arvoja, niin se perhe niin se korostuu koko ajan kaikissa keskustelussa tässä. Että arvo on aika vahvasti teidän se teidän juttu.
Joo, ainakin yritetään. Niin, se on kyllä hieno homma. Ja sitten kun me ollaan vielä profiloiduttu nimenomaan monitasoseuraksi, eli se nimenomaan tarkoittaa, että kaikki ovat tervetulleita seuraan, että ei ole mitään rajoituksia, on ihan erityisliikuntaryhmäläisistä, kehitysvammaisista, huippupelaajaksi, niin kaikki ovat tervetulleet. Joo, tosi just. Niin kuin jo esittelin, että teillä on sitä sähköpyörätuoli futis, se on ihan mielenkiintoista nähdä, mutta mahtavaa, että järjestätte tuollaista tapahtumaa, kun ei todellakaan Suomessa niin kuin ole kaikilla seuralla mahdollista edes tämmöinen. Joo, ja totta kai kunnia siitä heille, ketkä sitä varsinaisesti on niin kuin perehtynyt ja järjestää, mutta ollaan tarjottu sit seurana mahdollisuutta olla niin kuin meidän nimen alla. Kyllä nimenomaan, että se tarjotti kumminkin se mahdollisuus, että voi tulla, että ei tarvitse pelkästään niin kuin omissa verkkareissa olla sillä, vaan olla seuran verkkareissa sillä. Mikä se mukavampaa kuin seuraa edustaa. Kyllä. Että ehkä niin kuin tuossa Jukka kuvasi, niin että kun se on ollut aiemmin oli niin kuin Törnävän alueen seura, niin nythän sitä käytännössä ollaan koko Seinäjoen ja osittain jopa jo vähän niin kuin ympäryskuntienkin. Niin, koko maakunnan seura ollaan aina vähän. Kyllä. Ihan taatus. Ja teillä on tuossa oma halli Wolfsporttia, tekonurmikenttiä on, että teillä harjoitusolosuhteista ei jää mikään kiinni. Joo, että niitä riittää kyllä hyvin viimeisen päälle. No ainahan se, niin kuin kaikki tietää Suomessa, kun ollaan näillä leveysasteilla, niin se talvi on edelleen haastavaa marraskuusta huhtikuulle, mutta muuten ei kyllä, voin sanoa, että ei jää. Niin kuin. Niin. Mutta välillä tuntuu, että me on totuttu liian hyväänkin, että kun kuulee juttuja, miten Suomessa muualla vielä reinataan aika paljon pihalla myös talvella tai ei päästä kesällä kunnon nurmikentille, niin kyllä mä väitän, että Seinäjoella on aivan erinomaiset olosuhteet, että ei kannata valittaa. Ei, yksi mikä hieno tuossa, että ollaan talvella kaikki samassa hallissa, niin se yhteisöllisyys ja taas se SIK-perhe, niin talvella ollaan kaikki siellä samassa paikassa. Niin se on hieno juttu, että kesällä sitten kaikki leviää kaupungin kentille, niin se on, ei niin paljon sitten nää valmentajat ja toimijat toisiaan, että se on niin kuin talvella myös hieno juttu tuolla hallissa. No, miten teillä, kun valmentajat keskenään näkee tuolla hallissa, niin moikkaileeko, niin eikö ne juttelemaan ja heitellään vähän yläfemmoja ja pientä kuittailua niin kuin kuuluu aina valmentajien kesken, mutta onko teillä semmoista kulttuuria siinä? Kyllä mä luulisin, että aika paljon jutellaan, niin kuin, tai toiset valmentajat juttelee keskenään. Luonnollisintahan se varmaan on niin kuin niissä lähimmissä ikäluokissa, että kun on sitä tietyllä tavalla sitä vuorovaikutusta varmasti niin kuin vuotta vanhempien tai vuotta nuorempien kanssa, niin kuin, mutta että kyllä mä luulisin. Varmaan nyt tietenkin, kun on niin uusi juttu vielä tuo tyttöpuoli, että kuinka niin kuin niin kuin uudet tyttötoimijat keskustelee vanhojen poikatoimijoiden kanssa, niin varmasti keskustelee ja niin kuin ehkä viittasin jossain kohtaa, että myös siellä on niitä ihan perhesiteitäkin olemassa, mutta niin kuin on uskoisin, että keskustelevat paljon, mutta että niin kuin sanottu, niin kun on aivan uutta toimintaa, niin ei se varmaan nyt aivan saumatonta vielä ole niin kuin joka suuntaan. Mutta. Ja sitten tietysti järjestetään tämmöisiä tilaisuuksia kaikille toimijoille, että ollaan niin kuin kaikki paikalla, niin siellä tutustutaan automaattisesti sitten, että pyritään aina kerran kaksi vuodessa kutsumaan kaikki paikalle. Ja kerro vähän enemmän, kuulostaa niin hyvältä, että mitä tämä tarkoittaa. Eli, eli nyt esimerkiksi nyt tässä lokakuun lopussa meillä on tulossa tämmöinen toimihenkilöiden, eli valmentajajoukkojen huoltajat, tapaaminen, jossa tavallaan päätetään kausi ja aloitetaan uusi kausi. Joo. Ja sitten siellä vähän käydään määrättyjä käytännön asioita läpi ja sitten vähän otetaan rennommin sitten loppuilta siinä ja saadaan hyvää fiilistä siihen sitten. No tuo edelleen niin kuin vahvistaa sitä samaa. Kyllä ja täydennettynä muutaman kerran kesän aikana sitten osittain niin koulutustapahtuma, mutta osittain niin makkaranpaisto tai joku muu niin kuin siinä, että yleensä niin kuin ei, niin kuin puhuttiin siitä, että täydennetään sitä koulutustarjontaa sopivissa määrin, mutta että sitten myös se tärkeimpänä ehkä vielä just se vuorovaikutus ja epävirallinen vuorovaikutus. Meillä on kuitenkin niin paljon toimijoita, että millään kaikki ei voi tuntia toisiansa. Menee sitten siihen, näin tiedetään, vaikka samanlainen verkkari, ei. Se on meidän miehiä tai naisia. Tästä hyvä esimerkki on se, että kun mä tavallaan niin kuin junioripäällikkönä olin 80-luvun alusta ja se oli niin kuin kunnia-asia, että mä tunsin kaikki pelaajat ja oli helppo tuntia kaikki vetäjät, kun niitä oli sen verran vähän, joukkueita ja pelaajakin oli vähän, mutta sitten meni se tilanne, että mä en enää tuntenutkaan kaikkia pelaajia, niin rupesi ottaa niin kuin järkeä, että
Mä pitäisi tuntia oman niin seuran pelaajat. Mä en tunne kaikkia valmentajia eikä joukkuejohtajia. No ei, totta kai kun ne kasvaa. Siihen, siihen on ollut pakko tottua vai? Niin. Mutta se, että niinku itse ainakin niinku tuntee niinku suurta ylpeyttä aina, kun näkee tuolla liikkuu. On se sitten tota, omassa kaupungissa tai muualla, mutta sitten kun siellä on niinku se seuran takki päällä, on sitten laji mikä tahansa, mutta kun se on se urheiluverme päällä, niin tota, kyllä mulla on hyvä ylpeyden tunne tulee. Vitsi, toi harrastaa jotain hyvää, tai se on jollakin tavalla mukana urheiluseuran toiminnassa. Kyllähän niin kuin urheiluseurassa, niin kuin te varsin, jotka olette olleet vielä pitempään kuin meni niin tota, urheiluseuran toiminnassa, niin eihän parempaa pakkaa ole kuin urheiluseurat. Kyllä se näin on. Hyvin. Paljon niin kuin pystytään opettamaan muitakin asioita kuin pelkkää urheilua tai pelkkää jalkapalloa. Kyllä mä koen kanssa itse, että se on aika tärkeä osa tätä toimintaa. Minkä takia tällaisia seuroja ja minkä takia seurat yleensä on edes niin kuin olemassa. Kyllä. On arvokkaita asioita muutakin kuin ne maajoukkueet pelaa. Se on ehkä se, mikä meidän seuraa myös osittain kuvasta. Joo, me ei olla mikään sosiaalitoimiston etäispäätä, vaan me ollaan osa sosiaalitoimintaa. Ja, no, kuuluuko liikunta myös sosiaalitoimintaan, niin, mutta hyvin lähellä joka tapauksessa. Eihän se ole pelkästään sitä urheilua, vaan kyllä se on, niin kuin sanoin, niin siihen kuuluu paljon muuta ja se on sitä kasvatuspuolta aika paljon. Kyllä. Ja se on yksi seuran murmista tärkein tehtävistä, just niin kuin huolehtia niistä lapsista ja niiden perheiden hyvinvoinnista. Että siihen kaipaisikin vähän niin kuin ehkä tämmöistä valtakunnallistakin keskustelua ja arvostusta enemmän, että kuinka tärkeää työtä me tehdään. Ehkä se on korostunut tässä korona-aikana vielä entisestään, että seurat on loppujen lopuksi aika kovilla, että kyllä se tavallaan myös määrätulaisia tukea tarvittaisiin lisää myös valtiovallan suunnalta. Itse olen ihan samaa mieltä siinä, että se, me monesti urheiluseuratoiminnassa eikä unohdeta, että miten tärkeä se sosiaalinen puoli tässä on, että minkä takia niin kuin aikuiset jaksaa olla mukana ja miksi lapsetkin on mukana siinä, että mennäänkö me välillä niin kuin liian kiireellä ja liian paljon ruuvia kiristettä. Unohdettaa, että tämä on harrastus. Mm. Ei se ole se 6-vuotiaan niin kuin ammatti tässä vielä tulossa pitkään aikaa, että se on vaan nimenomaan se harrastus. Kyllä, ja ehkä niin kuin se meidän pelaajapolku kuvastaakin, tai niin kuin se, että mikä meidän seurassa on tärkeää, niin se, että me viedään niitä molempia osa-alueita. Että tietenkin se on hankala, jos mietitään oikeasti jotakin kansainvälistä huippua tai muuta, niin kompromissien tekeminen on niin kuin aina on niin kuin vähän kyseenalaista, että sitten pitäisi toimia tietyllä tavalla, mutta että se ei ole ehkä se meidän toimintatapa. Meidän toimintatavat on viedä niitä molempia ja sitten me varmaan jossain määrin kärsitään siitä niin kuin määrällisissä tuloksissa tai jossain muussa, mutta sitten me ehkä ajatellaan, että se on pitkäjänteisempää ja kestävämpää niin kuin kaiken kannalta yrittää saavuttaa tuloksia sitten niin kuin molemmissa niin, mä oon niin sitä mieltä kai niin ollut jo jonkun aikaa, että meidän pitäisi meidän suomalaisten löytää se oma juttu. Tai me ehkä liikaa otetaan joskin Saksasta tai Espanjasta malleja niin kuin lajitaidollisesti. Se on kumminkin niin paljon isompia maita kuin me, niin me pitäisi keksiä joku oma, niin kuin Islannilla oma, niin mikä suomalaisia kuvastaa paljon, niin on tämä sisu ja sitten tämä periksi antamattomuus, niin me pitäisi jotenkin sitä kautta tehdään just tämä homma, että me tehdään niin pitkäjänteisesti sitä omaa työtä, että se rupeaa palkitsemaan. Se on mun mielestä ehkä se on. Kyllä. Se on se meidän tyyli, en tiedä. Otettakoon me vähän liikaa vaikutteita, ainakin itse kun tuolla kiertelee jotain koulutuksia, niin siellä on Espanjaa ja Saksaa ja on Italiaa. Ja sitten me tuodaan ne kaikki se jalkapallotaito vaan siihen omaan juttuun. Mutta me unohdetaan, että me suomalaisetkin ollaan omissa jutuissa ihan äärettömän hyvin. Unohdetaan ehkä välttämättä tuolla. Kyllä. Mutta nyt on pikkuhiljaa niin kuin suomalaiset eri joukkuelajithan on pärjäämään tosi hienosti. Nimenomaan. Me ollaan menossa kyllä siihen suuntaan, että me löytämässä se juuri näin. Mä siis suomalaisuus. Kyllä, että ehkä niin jääkiekko ehkä oli niin edelläkävijä tässä kyllä hommassa ja nyt on tullut niin muut palloilulajit kanssa. Että koripallo, lentopallo, jalkapallo, niin futsaali, niin me ollaan aika hyvin tämä sisu otettu nyt käyttöön. Kyllä. Kiitoksia. Mun mielestä me saatiin tässä aika hyvä paketti aikaa ja kiitoksia, kun sain käydä tutustumassa teidän seuraan ja kaikkea hyvää SJK:lle. Kiitos. SJK on upealla tavalla rakentanut oman tavan toimia suomalaisessa jalkapallokentässä, poistamatta mitään seuran historiasta, vaan lisäämään vieläkin seuran ja yhteisön arvoja.
Seuratakaa kaikille hyvän toimintamallin harrastaa ilman painetta ja tuntea aidosti olevan yhtä suurta perhettä. Seuran arvot eivät ole pelkä teksti kotisivuilla, vaan niitä viljellään kaikissa toiminnoissa. Ja ehkä mikä minun mieltä lämmitti eniten, niin kauden yhteisessä päätteessä huomioidaan myös vapaaehtoistoimijoita. Ja tämä varmasti vaikuttaa siihen, että myös katukuvassa seuran logot näkyvät ja seurasta puhutaan hyvää. Kiitos seurasta ja ensi jakson vieraillemme Tampereella, joten pysyhän mukana.